No niin, moi ja tervetuloa BTV:n pariin. Tänään saattaa olla ohjelmassa punkin torjuntaa, mikä tarkoittaa desi vettä, 100 grammaa sokeria ja 7,5 grammaa oksaalihappoa. Okei, mennään katsomaan mitä tuolla pesässä on tapahtunut. Tervetuloa BTV:hin! Tää on joka kerta yhtä jännittävää, että onko ne elossa vai ei. Mennään katsomaan. Mä irrotan eka tän pohjan, koska sit me nähdään, että onko tuolla paljon kuinka paljon siellä on kuolleita mehiläisiä. Tää on ainakin tosi kevyt tää pesä. Tässä on aika paljon tällaisia kuolleita mehiläisiä. Tää on niinku jokseenkin normaalia, koska ne talvimehiläiset kuolee. Ja nyt mun piti katsoa, että onko tää punkkeja tippunut tähän. En mä kyllä näe tässä hirveästi punkkeja, tai sitten mä vaan niinku tunnistan niitä. Eli nyt sitten kurkataan, että onko täällä mitään elämää. Nämä on ne talvieristeet, jotka lämmittää tätä pesää. Täällä fikkarilla on tosi hyvä kurkata tonne sisään. Niin. Okei, eli jes, näitä on täällä ihan hyvin. Ja tossa näkyy tommonen talvipallo, tuolla alhaalla näkyy. Noi on kyllä kuolleita. Voi hemmetti. Tuolla on ihan sikana kuolleita, jotka ei ole tippunut tonne pohjalle. Tossa näkyy yksi menetetty sotilas. Mä nyt mietin, että laitaks mä sinne oksaalihappoa niinku ihan vähän. Eli 4 milliä tätä oksaalihappoa. Näin varmakaan tykkää tästä, kun mä laitan sitä. Sori. Tässä on sit kaikkea semmosia kivoja tarkkoja juttuja. Esimerkiksi tää oksaalihappo liuos. Sitä ei saa keittää, koska se muuttuu myrkylliseksi näille mehiläisille. Toi meni suoraan naamaan. Okei, no nyt mä laitoin sinne ne hapot, oksaalihapot, mut nyt mua jäi hämäämään se, että voisikohan ton sittenkin aukaista, koska siellä oli tosi paljon niitä kuolleita. Kysytään Googlelta. Lämpötila, jolloin mehiläispesän voi aukaista. Mehiläispesä voi kuolla ripuliepidemiaan. Esimerkiksi moottorikelkka voi aiheuttaa säikähdyksen. Siis tää on oikeesti ihan naurettava harrastus, koska ei tästä löydy mitään niinku neuvoja. Nää viikonloput on oikeesti ollut, että aina kun mä tuun, niin on niinku vähän liian kylmä. Mut sit viikolla paistaa aurinko ja on tosi lämmin. Ja sellaisena päivänä se pitäisi oikeesti aukasta. Jos ei tiedä mitä tekee, niin ei tee mitään. Ehkä se on tämän päivän ratkaisu. Eli seuraavalla kerralla se. Eli mä jätän vielä noi talvieristeet tuohon kattoon, koska on ehkä vielä vähän kylmiä öitä ja näin. Eli siis tää on nyt mun taitojen mukaisesti ja materiaalien mukaisesti tehty. Mutta yksi tärkeä juttu, mitä mä aion tehdä, on seuraavasti. Eli sakset vaahtomuovista leikataan tämmönen suikale. Tää on vähän niinku Pikkukakkosessa oli silloin se askartelutuokio. Joo, tässä on maitotölkki ja sakset ja eri kepperiä ja liimaa ja sitten ne teki sen 2 sekunnissa, sit sä olit itse silleen. Kun me leikattiin tää vaahtomuovi,
niin tällä me tukitaan tää lentoaukko, tai me rajataan se. Keväällä kaikki muut örkit yrittää tunkea näihin pesiin, niin niitä on vaikeampi vartioida sitä, jos toi koko aukko on auki. Mä en haluais käyttää tätä vaahtomuovia, koska tää nyt ei ole mitenkään hirveän organic. Mutta ei mulla nyt ollut tähän hätään muuta, joten sit vaan tungetaan se tänne. Tää on vähän niinku pienempi maali, mitä vartioida. No niin, ja sitten viimeinen toimenpide Haarajoen K-Marketista 3 euron Costa Rica tumma paahtokahvi. Tän tehtävä on karkottaa muurahaiset. Tuoksuu hyvältä. Tosiaan noin muurahaiset saattaa vallata ton pesän tälleen keväällä. Ja tässä on ympärillä tosi paljon muurahaisia, ainakin viime kesän oli. Mä en halua, että ne menee tonne ja tappaa ne mehiläiset. Niin mä laitan tätä Costa Ricaa tähän pesän ympärille. Tää voi olla jotenkin aivan väärä tapa tehdä tää, mutta ei mä usko, että tästä pitää haittaakaan. Viime vuonna ne muurahaiset ei mennyt tonne pesään, koska mä laitoin sitä kahvia. Costa Ricaa tonne. Oikein mä valitsin tämmösen tumman paahdan tähän, niin taisi vielä kahvisempaa kuin aromaattista. Kai ne muurahaiset ei tykkää tästä. Toivottavasti ei tykkää. Noniin, se oli sitten BTV:n tokan seasonin ensimmäinen jakso siinä. Toivottavasti viihdyitte ja ehkä opitte jotain uutta tai sitten ei kiinnostunut ollenkaan. Pistäkää tosta tilaukseen. Aika lämmin tulee, kun aurinko paistaa. Jotenkin ihanaa. Ensi kerran jakso varmaan sitten viikon päästä. Sitten tietää, että mitä sitten on tapahtunut. Nyt ainakin näyttää, että ne toistaiseksi on ihan hyvin selviytynyt hengissä. Moikka ensi kertaan!